Seuraavalla luku on lastenlaulutuotantoa. Tämä on lauluni Jääkarhu soitti kerran Afrikkaa. Tästä on tehty myös animaatio. Tässä laulussa Jääkarhu soittaa Afrikkaan ja ehdottaa vaihtokauppaa. Tähän sisältyy huonolaatuista imitaatiota. M.A. Numminen on lupautunut tähän Jääkarhun rooliin ja Jope Ruononsuu esittää gorillaa. Jääkarhu soitti kerran Afrikkaan ja kysyi, tarvitaanko siellä taloja. Gorilla se vastasi, no kyllä aivan perimästi, mitä haluatte kosta lähjäksi? Ruoasta hänteellä on aina puutetta, kun lumen alta täytyy kaikki tontia. Ja niinpä sovittiin, että kuuteen banaaniin, kyllä iglu vaihdetaan, kyllä iglu vaihdetaan. Ja postin kautta sujuis kaikkein helpoimmin tää vaihtokauppa Afrikan ja Grönlannin. Ja saman päivän iltana jo odoteltiin postia. Tämä on soolo, jonka aikana laivat lähtevät satamasta kuljettaen iglua ja banaanilastia. Näemme selvästi, kuinka laiva saapuu nyt satamaan ja lastit nostetaan hetkinen auton kyytiin. Siellä näyttää olevan selvästi taksi. Tämä on nyt tämä Bernerin uusi taksiuudistus. Saas nähdä, miten äijien käy. Niin posti saapui korilla jo innoissaan. Pyysi kaikki ystävänsä avaamaan tuon suuren laatikon, jossa uusi iglu on. Mutta missäs iglu on? Niin missäs iglu on? Se hämmästys nyt oli aika melkoinen, sillä posti toikin vettä laatikollisen. Ja veden seassa ei edes pientä iglua. Kohta väännän iglua. Eipä vaikuta nyt vielä murheeseen, sillä postilaitos joutui pienen perheeseen, kun iglu vietiin vahingossa kauas Saharaan kamelille, joka otti vesiposti. Ja pahoillansa posti korjas heti vahingon. No ei kyllä Suomen posti. Nyt onnellinen iglun omistaja korilla on. Miten kävi sitten Jääkarhulle? Päätyivätkö banaaninsa perille? No kyllä päätyivät, mutta matkalla jäätyivät